Instagramin viestikansion mä löysin äskettäin, siellä erikoista sisältöä näin. Hiukan hämmentyneenä niitä selailemaan jäin, kun näin oudot lähikuvat edessäin. Mitään kasvoja en tunnistanut niistä ollenkaan, yksisilmäisiä kostajia vaan. Ja lähikuvia kolmansista jaloista, en tiennyt mitä kuuluu vastata. Melkein sekunnissa oksetuksen tunsin liikuttavan minua. Kun puhelimen ruudulta näin yllättäen sladdin kuvia. Mä en todellakaan haluaisi luurin selfietä hikistä. Miksi joku laittoi mulle kuvan digistä? Miksi tämän ansaitsin, sitä yksin mietinkin, näytöltä kun kynnetöntä katselin. Onks nää netin normaaleita käytöstapoja, miksi äijät kuvaa niiden lapoja? Melkein sekunnissa oksetuksen tunsin liikuttavan minua. Kun puhelimen ruudulta näin yllättäen sladdin kuvia. Mä en todellakaan haluaisi luurin selfietä hikistä. Miksi joku laittoi mulle kuvan digistä? Sain eilen yhden otoksen, jossa näin taas elimen. Joku perverssi kai laittoi sen. Yhden kuvan hashtag oli herkkumutteri ja toisen lähipelin putteri. Melkein sekunnissa oksetuksen tunsin liikuttavan minua. Kun puhelimen ruudulta näin yllättäen sladdin kuvia. Kuvan eteenpäin mä lähetin, en voinut nöyrtyä ja vikistä. Miksi joku laittoi mulle kuvan digistä? Jonkun kauan sitten unohtuneen